1980-luvulla kapitalismi kukisti kommunismin. 1990-luvulla se kukisti sekä demokratian että myöskin markkinatalouden. 2000-luvulla se muuttui näkyvästi ja itsestään selväksi globalisaatioksi ja globalismiksi. 2010-luvulla globalisaatio itse asiassa yrittää toteuttaa kommunismia ja sosialismia. Tämä yhteiskuntamalli tarkoittaa sitä, että kansallisvaltiot lopetetaan ja yritysmaailma siirretään hyvin harvoihin käsiin maailman tasolla. 2020- ja 2030-luvuilla on tarkoitus hävittää aika suuri osa elämästä tältä pallolta, missä me eletään. Mutta onneksi on kuitenkin niin, että globalisaatio tekee itsemurhan ennen kuin tämä kaikki pääsee nyt jatkossa tapahtumaan. Me lähdetään matkalle kansanliikkeen puitteissa ja meitä on tällä hetkellä niin lähes 100 000 ihmistä, jotka on mukana. Ja tämä kansanliike sai alkunsa noin vuosi sitten ja tämä on syntynyt pitkäaikaisesta epäluottamuksesta siihen suuntaan, mitä Suomessa on ajettu, erityisesti sitten 1980-luvun. Kansanliike haluaa lopettaa globalisaation ja globalismin. Mä selitän myöhemmin miksi. Me ollaan täysin epäpoliittinen, me ollaan kaikki me suomalaiset, juuri sellaisina yksilöinä kuin me olemme. Meillä on osaamista, meillä on visio, meillä on ymmärrystä ja me kyetään muuttaa tämä suunta Suomessa. Me ollaan kansainvälinen, me ollaan suomalainen, me ollaan kansallisvaltion kannattaja ja myöskin meidän oman kulttuurin, jonkin sen, mikä on Suomi ja suomalaisuus, niin vaalia. Tarkoitus on lähteä liikkeelle siitä väitteestä, että Suomi on vallattu maa. Ja toisaalta mä lisäsin tähän vielä se, että 3. maailmansota on ollut jo käynnissä jonkin aikaa, aika monta vuotta. Suomi on vallattu maa. Miten perustellaan se? Ensinnäkin tuo kolmio tuolla oikealla, niin tämä eduskunta, meidän hallinto ja meidän oikeushallinto, niin se on lamautettu. Koko vallan kolmijako on Suomessa käytännössä siirretty ulkomaisiin käsiin. Meidän mediaa, meidän puolustusvoimia, rajavartiolaitosta, poliisia ja poliittisia puolueita ohjataan tämän maan rajojen ulkopuolelta. Mä olin itse puolustusvoimien tiedustelupäällikön amiraali Alafutsofin keskustelukumppanina, ehkä voi näin sanoa, 2007-2010 ja loppuraportissa hänelle totesin, että globalisaatiota ei pitäisi käyttää ollenkaan tällaisessa taloudellisessa yhteydessä, niin kuin se nykyisin on yritetty laittaa. Globalisaatio on käytännössä sotilaspoliittinen militäärien tämmöinen termi tai konsepti. Ja ajatus siinä on se, että tämän globalisaation kautta mikä tahansa alue, valtio tai blokki voidaan vallata ilman, että yhtään pommia tai ammusta pistetään liikkeelle. Ja tämä on tämän kokonaisuuden taustalla. Kaikki lähti liikkeelle pankkikriisistä 1990-luvun alussa.
kuinka moni täällä on nuoria mukana, jotka ei varmasti paljon tiedä asiasta, mutta onko henkilökohtaisesti sitä rajapintaa mukana olleita, jotka tietää, mitä tapahtui ja minkälainen jumppa silloin käytiin läpi. Just. Eli jos me nyt lähdetään liikkeelle, ensinnäkin kyseinen juttu oli täysin tahallaan toteutettu, se oli suunniteltu. Se, että se karkasi vähän käsistä, niin se oli toinen asia. Tuolloin alettiin upottaa Suomi niin velkasuohon. Kreikka siirtyi Rothschildien omistukseen runsas kuukausi sitten. Tässä on kyseessä siitä, siirtyykö Suomi Rothschildien omistukseen. Asuntojen hinnat on sen jälkeen, tässä on se niin sanottu asuntokupla. Tällä hetkellä asuntoja myydään Töölössä hintaan 7 000–8 000 euroa neliö. Tuolloin, kun me oltiin tuossa kohti, niitä myytiin 1 000 euroa neliö. Eli meillä on, jokainen voi ymmärtää, minkälainen hintakupla meillä on olemassa. Meillä ajettiin yli 20% suomalaisesta yrityskannasta konkurssiin tuona kyseisenä ajanjaksona. Tässä harjoiteltiin se, mitä tulevaisuus meille tarjoaa. Meiltä niin sanotusti luonnollisen kuoleman kautta ja itsemurhien kautta niin tapettiin ihmisiä 1000 määrin. Ja näillä on suora relaatio ja kausaliteetti siihen tapahtumaketjuun. Meillä tehtiin uusi rikoslaki, kaikki yrittäjät, niin nehän on ilman muuta konnia, niin ne laitettiin vankilaan. Eli siis näette, minkälainen määrä. Mulla on yksi ystävä ja asiakas, joka on tuomittu tällä hetkellä 5 kertaa yhdestä ja samasta teosta vankilaan, jota hän ei tehnyt. Ja kaikki tämä tarkoitti sitä, että meiltä poistetaan tämä vallan kolmijako-oppi ja meille perustetaan uusi konsepti, eli globalistit, globalisaatio, ja sille avattiin tämä portti. Ja tämä tapahtuma on usein mielletty irralliseksi, mutta se oli täysin selvä kokonaisuus siihen, mitä me tänään nähdään Suomessa. Kuka sitten on vastuussa? Mä laskin huvikseen, että nyt sen verran vielä haluan sanoa, että mä oon täysin epäpoliittinen, niin kuin on tämä liikekin, ja mä inhoan politiikkaa sellaisena kuin se tänä päivänä nähdään Suomessa. Mutta mä laskin, että hallitusvastuuta sitten vuoden 1988 niin Sipilän hallituksen alkuun asti. Tästä 86% on kantanut kokoomus, demarit 71%, vihreät 57%, Kepu ja vasemmisto 43%, kristilliset 29% ja RKP on ollut 100% mukana kaikesta siinä, mitä on tapahtunut. Ja kun meillä on useampi puolue Suomessa, niin tosiasiassa se, mitä tehtiin, niin Suomeen luotiin yksipuoluejärjestelmä, joka on globalistit. Ja kuten sanottu, niin 2010 globalistit nosti sitten oman profiilinsa, tai 2000-luvulla, 2010-luvulla erityisesti, ja tällä tiellä me nyt ollaan. No missä me ollaan sitten noin yleisesti katsottuna? Maan yleinen hintataso pilvissä, ja tämä on niin suurin yksittäinen ongelma Suomessa. Meidän ei tarvitse oppia tanssimaan, ei hyppimään eikä loikkimaan, niin kuin Sipilä meitä opettaa. Se, mitä tässä maassa pitää tehdä, niin meidän pitää saada tämä hintataso tolkulliseksi. Täällä ei saa rakentaminen maksaa niin paljon kuin se maksaa. Täällä ei ruoka saa maksaa niin paljon kuin se maksaa ja niin poispäin. Eli tämä pitää saada selkeästi alaspäin. Seuraava on aivan hirvittävä tilanne. Meillä on valtiolla velkaa noin 150 miljardia ja sitten Suomen Pankin kautta kukaan ei edes tiedä, paljonko sieltä tulee lisää niin vastuita.
Meillä on suomalaisilla perheillä 130 miljardia euroa velkaa. Vastaava luku pankkikriisin puhjetessa oli 40 miljardia euroa käännettynä tähän. Yrityksellä 76 miljardia. Suomesta on myyty ulos niin yrityksiä ja lopetettu niin paljon, että meidän todellinen taloutta tekevä moottori niin alkaa köhiä. Se ei vaan yksinkertaisesti pysty tuottamaan sitä määrää hyvää meille, mitä työpaikkoja, verotuloja ja muuta, mitä me halutaan. Toki tässä on vielä sit se, että meillä on kaikki suuret yksityiset sairaalat, nämä mehiläiset ja muut, niin ne on rekisteröitynyt ulkomaille ja eivät maksa tänne verojaan. Alkutuotanto on lähes kokonaan tuhottu. Meillä on nyt seuraava aalto tulossa, jossa lähes puolet kaikesta alkutuotannosta tulee menemään konkurssiin. Työttömyys on ihan käsittämätön. Köyhien määrä on räjähtänyt käsiin. Oikeushallinto erityisesti täysin polvillaan. Hallinto on luhistumassa. Eduskunta on kansalaisia vastaan. Hallitukset noudattaa ulkomaisia ohjeita. Yksityistäminen on meneillään. Oltiin just kuuntelemassa Pirkanmaan osalta, niin koko hallinto yksityistetään. Kaikki. Siis kaikki se, mitä me kuviteltiin. Ne, jotka keräs nämä pölyt täältä keväällä, niin enää 2019 ei ole kerääjää. Kukaan ei tiedä, kuka niitä kerää, koska ei ole olemassa enää hallintoa tässä Suomessa. Sen kerää, jos kerää, niin joku yksityinen. Kuka sen maksaa, kenelläkään ei ole tietoa. Tämä on ihan uskomaton tilanne, mitä nyt ajetaan Suomessa läpi. No yksityiskohtaisemmin, mitä nyt on sitten tapahtunut, niin 90-luvun. Me on liitytty EU:hyn tai EU:hun, niin kuin se nykyisin kuuluu, ja euroon. Nyt jo alkaa olla varsin laaja käsitys siitä, että tämä on liian kallis jumppa meille. Meillä on siellä liian kallis organisaatio ja sitten vielä eurokytkentä niin maksaa Suomelle aivan niin kuin tajuttomat määrät niin rahaa. Eli yksinkertaisesti meillä ei ole varaa ylläpitää tällaista järjestelmää. Seuraava tilanne on se, että aivan tuore tutkimus, kunnallisalan kehittämissäätiö teki tämän Euroopan unionin päättäjiin, niin 75% ei luota, loput luottaa. Meidän omiin päättäjiin pikkusen enemmän on luottamusta, mutta ei juuri paljon. Eli toisin sanoen kysymys on nyt siitä, että tässä on valtava kahtiajako monessakin suhteessa, mutta erityisesti kahtiajako on siinä suhteessa, että kansa ja eliitti niin on menossa erilleen. Luottamus mediaan. Tämä on joku kuukausi sitten tehty tämmöinen Euroopan laajuinen luottamustutkimus. Suomalaisista 88% on luottanut tämän tutkimuksen mukaan. Nyt tämä Yle on tehnyt meille sitten palveluksen ja viimeinen tutkimus, mikä tuli, niin tämä on selkeässä oikein isossa laskussa tällä hetkellä Suomen osalta. Ruotsi, Tanska 77%, mutta sitten kun mennään tuonne Ranska, Espanja, Britannia, Kreikka, niin valtamediaan luottaa enää pitkälti alle puolet. No Kreikkan jokainen ymmärtää, se on aivan sekaisin se maa. Et siellä ei todellakaan varmasti enää kukaan luota mihinkään. Puolue. Yli 50% ei enää osaa sanoa tai ei mikään kelpaa ihmisille. Meillä on yli 2,4 miljoonaa ihmistä, jotka hakee kotia tällä hetkellä. Ja tämä on se, jota me kansanliike
haluaa itselleen. Me halutaan oikeasti 2 miljoonaa kannattajaa, koska silloin jos meillä on se porukka kasassa, niin muutos on täysin vääjäämätön. 2 miljoonaa voittaa aina 5 000 tai 10 000. Aina. Tämä kansalaisten potkiminen, niin tämä on mennyt täysin yli äyräittensä. Tässä on ihan tuore juttu. Yksi Nordean asiakas yritti saada itseään koskevia asiakirjoja, siis kuitteja, niiden tietokoneelta. Eli siis paina nappia ja printtaa. Niin hän sai laskun 1 900 €. Eli jos laitat pöytään 1 900 €, niin saat tämän printin. 1 900 €. Tuomioistuin ei tähän lotkauta korvaansa. Ja ihan normaali juttu kuulemma. Rami on käynyt tuolla Kelassa ja saanut aivan pöyristyttävää kohtelua. Ja ei ole Rami ainut, joka on tähän päätynyt. Eli tämä meidän yksityistettävä hallinto, niin se on jo tällä hetkellä tässä tilassa. Sieltä ei kansalaiset enää tosiasiassa saa mitään apua. Me on nähty, tämä on asia, joka tietysti heti pölläyttää kauheasti tunteita pintaan, koska tässä ollaan niin myötä- ja vastakarvaa. Mä en ota tässä kantaa siihen, onko tämä niin sanottu immigraatio nyt hyvä vai huono, pitääkö sitä olla tai eikö. Tämä ei ole se juju. Tässä itse asiassa täytyy huomata yksi asia, ja tämä esitelty paperi tässä on Harvardin yliopistossa professori Kelly M. Greenin toimesta niin julkaistu tutkimus, ihan virallinen kunnon tutkimus, jossa tutkittiin maailmanlaajuisesti historiallisesti sitä, että minkälainen ase rauhan tai sodan aikana niin tämmöinen massaimmigraatio on. Ja näissä tutkimuksissa todettiin, että se voittaa kaikki muut konventionaaliset menetelmät. Ja tämä täytyy niin kuin koko ajan pitää takaraivossa, kun puhutaan tästä asiasta. Ja mä suhtaudun tässä vain ja ainoastaan nyt tässä siihen, että tämä kysymys on kansallisen turvallisuuden kysymys. Ja mä otan vain ja ainoastaan kantaa tässä siihen. Mä oon aina auttanut ihmisiä, autan edelleen, ja mä uskon, että jokainen suomalainen haluaa auttaa pulassa olevia. On ne sitten suomalaisia tai jotain muita. Mut meidän täytyy kuitenkin muistaa se, että maailmassa kaikki ihmiset eivät ole kilttejä. Ei Soros oli se, joka oli Suomen 90-luvun pankkikriisin takana. Hän on se, joka sen aiheutti. Hän on aiheuttanut monta muuta juttua tässä Euroopassa. Hän on itse asiassa de facto Mr. Eurooppa, jonka tehtäväksi on annettu tämän Euroopan suistaminen nurin. Ja hän sitä tällä hetkellä toteuttaa. Sen takia tuo kuva tuossa. Nyt kun vedetään yhteen tätä tapahtumaketjua, niin mun henkilökohtainen mielipide on se, että tämä on siis täydellinen katastrofi. Ja kaiken lisäksi tämä on siis tietoisesti suunniteltu. Tämä kaikki, mitä me nyt ollaan nähty, ja erityisesti mitä me tullaan näkemään, niin on tietoista toimintaa. Mä halusin ottaa tässä, meillä on henkilöitä, jotka puhuu federalismista ja heidän suunnitelmassa. Ja mun sanavalinnassa federalismi jotenkin viittaa siihen, että me ollaan jotenkin laillisen asian kanssa tekemisissä. Mä taas puhun globalisaatiosta ja globalismista ja globalisteista ja vedän aika suoraan rikollinen yhdensuuntais tai tämmöisen yhden suuruusmerkin siihen väliin. Eli tämä tarkennukseksi tuossa. Otetaan vähän etäisyyttä sitten, missä me ollaan. Eli mitä nyt sitten on
tapahtunut. Kaikki varmaan on lukenut viimeisen 4 vuoden ajan niin lehdistöä, ja jos mennään historiassa taaksepäin, niin Venäjä ja erityisesti Venäjän presidentti Vladimir Putin oli se kaiken pahan alku ja juuri, mitä tässä maailmassa on. Sitten kun Trumpi valittiin presidentiksi, niin kuinka moni on niin kuin löytänyt uutisista enää jotain kamalan pahaa Venäjästä? Se vaihtui kerrasta, että nyt meillä onkin se kauhea paha ja pahuus onkin siellä Amerikassa. Ja niin on myöskin meidän poliittinen elämä tämän muotoilu. Ja tämä on ihan uskomaton kuvio. Miksi näin? Parantuiko se Putin ja Venäjä yhtäkkiä vai tapahtuiko jotain muuta? Koska tämä peli muutti näin paljon luonnetta. Jos me katsotaan Yhdysvaltoja tämmöisenä maailman pelurina, niin heillähän koko toiminta perustui tämmöiseen mahtipolitiikkaan, aina Trumpin niin kuin virkaan astujaisiin niin asti. Ja mitä se tulee olemaan, niin sen me tullaan näkemään tulevaisuudessa. Me ei vielä tiedetä ihan tarkkaa sitä. Mutta on selvä, että jos katsotaan nyt ennen Trumpia, niin heillä oli tietty mahtipolitiikka. He aloitti täällä 7 sotaa, jotka oli kauan sitten suunniteltu ja päätetty, että ne toteutetaan. Libya, Egypti, Syyria, Irak. Ne oli monta kymmentä vuotta sitten jo päätetty, että näin tehdään. Ei ne ollut mitään sattumia. Kaikki tehtiin kellon tarkasti siinä aikataulussa, kun oli suunniteltu. Mutta samalla niin tapahtuikin hyvin mielenkiintoinen tämmöinen kehitys, eli niin sanottu BRICS-maiden kehitys, joka lähti liikkeelle itse asiassa 2011 mun hyvän ystäväni toimestani Välimerellä. Hän kokosi 52 maailman valtiota yhteen laivaan ja pojat päätti siellä keskenään ja tytöt varmaankin tai rouvat, että perustetaan oma koaliitio, maailman koaliitio, jossa liitytään niin kuin taloudellisesti yhteen. Ja tämä sai sitten tämän BRICS-maiden kehityksen aikaa, ja siellä on nyt itse asiassa muotoutunut hyvin mielenkiintoinen kuvio. Siellä on Venäjä, Kiina ja Iran, jotka pitää todella tiukasti toisistaan huolta ja ovat niin kuin toistensa takuumiehinä. Siellä on myöskin mielenkiintoinen, tällä viikolla perustettiin Moskovaan niin juanin ja ruplan clearing pankki. Eli siis Kiina ja Venäjä siirtyy totaalisesti pois dollarin käytöstä. Eli tullaan tähän kysymykseen. Kiina, Venäjä, Intia, Pakistan ja monet muut on suunnitellut ja ovat päättäneet rakentaa sekä rautatiet että autoliikenteen väylän, niin sanotun silkkitien, suoraan Eurooppaan. Mittava investointi. Ja se tulee olemaan aivan niin kuin käänteen tekevä tässä etäisyydessä niin taloudessa. USA on tästä kaikesta ulkona nyt tällä hetkellä. USA on myöskin sotilaallisesti ulkona tuosta, ja sen takia ne yrittää kaikkensa, jotta ne pystyisi niin kuin jotenkin saamaan tuon kolmikon niin välit rikki. Ja sen takia käydään hyvin paljon erinäköistä kähinää, Syyria, Turkki. Se aika pitkälti liittyy tällä hetkellä tähän kädenvääntöön. Venäjällä tai Yhdysvalloilla oli myöskin sitten tämä NATO-kortti, jota he on aikaisemmin käyttänyt. Heillä oli tämä terrorismin vastainen sota, joka alkoi 9.11, joka sekin on täyttä puppua tai tämmöinen haamu. Ei ole mitään terroristeja, ei ollut mitään sellaista, vaan piti vaan päästä sotimaan. Ja tietysti tämä Venäjän pahuus on sitten se kaiken alku ja juuri. Ja sitten alkoi tämä Euroopan invaasio, myöskin sieltä orkestroitu. Yhdysvallat tänään.
niillä on megaluokan sisäiset ongelmat. Ja on mielenkiintoista, että Trumpi tekee se sitä tai tätä, niin kaikki on tällä hetkellä Suomen lehdistössä paha, huonoa. Minkäs maan presidentti Trump on? Mun mielestä se on Yhdysvaltoja. Ja jos me nyt mietitään, että mikä on Yhdysvaltojen presidentin tehtävä, niin eikö sen tehtävä nyt ole laittaa oman maan asiat kuntoon, eikä muiden. Nyt häntä moititaan siitäkin. Mutta tässä on yksi keskeinen viisaus, joka nyt on tajuttu. Ja se on se, että talous, kuinka hyvässä kunnossa jonkun valtion talous on, niin suoraan antaa sitten kansainvälisen vaikuttamismahdollisuuden. Jos sulla on talous, niin kuin Yhdysvalloilla on, niin on huono, niin sun tosiasiallinen mahdollisuus on aika pieni. Jees, sä voit vähän rytistä siellä ja täällä, mutta se ei ihan kauheasti niin kuin auta. Eli selkeästi näkee nyt, että Yhdysvalloissa halutaan talous kuntoon. Se halutaan sitä kautta nostaa takaisin sinne, missä he kuvittelevat valtion olevan. Heillä on sitten tämän lisäksi vielä kamala valtataistelu niin sisäisesti, koska siellä yritetään piilottaa näitä hallinnon tekemiä julmettomia rikoksia. Pedofiilia tulee valumaan läpi maailman pikkuhiljaa. Te tuutte olemaan yllättyneitä. Se tulee olemaan aivan posketonta tietoa, mitä te tuutte kohtaamaan seuraavien kuukausien sisällä. Te tuutte olemaan aivan päästä pyörällä. Mä takaan ja alleviiraan. Te ette ikimaailmassa usko, mitä tämä maailma pitää sisällään, jos ette ole siihen tutustuneet. Ja sitten on nyt tullut nämä vakoiluskandaalit. Eli siis siellä on talous sekä, siellä on koko hallinto sekä, siellä on sisäinen valtataistelu. Mihin tämä tulee päättyä, niin saa nähdä. Aika isoista asioista on kysymys. Okei, nyt on haukuttu. Nyt sitten pitäisi ruveta vähän lunastamaan tätä omaa visiota. Meillä on oikeasti olemassa Suomen kohdalle ratkaisuja, millä tämä saadaan niin kuin kuntoon takaisin. Ensimmäinen aivan keskeinen on se, että tämä meidän globaalistikaarti, niin niille on saatava kengänkuva takapuoleen. Ja siinä vain ja ainoastaan kansa voi sen tehdä. Jos meitä on 2 miljoonaa, jotka sitä haluaa, niin se tapahtuu. Mä takaan ja alleviivaan. Se ei tapahdu vaalien kautta, koska vaalit väärennetään. Mä olin IPUn ehdokkaana 2 vuotta sitten täällä. Ja yksi mun ystävä sai siis virallisessa laskennassa 5 vai 7 ääntä, kun hän sanoi. Tapasin hänet tässä pari viikkoa sitten. Ja hän on käynyt läpi ystävänsä. Ja hän pystyy tällä hetkellä niin 24 nimeä tuomaan heti tuohon noin, jotka kertoo, että he on äänestänyt tätä kyseistä henkilöä. Silti hän sai 5 viralliseen tai 7 niin kuin viralliseen. Mihin ne hävisi ne muutamat äänet? Eli siis toisin sanoen, tämä on ihan keskeinen. Ja sen täytyy tulla tämmöisen kansan täytyy päättää se. Meidän täytyy yhdistyä ja olla yhtenäinen. Meidän täytyy olla yhtenäisiä yhdestä asiasta. Ja se on se, että nämä globaalistit, nämä rikolliset, jotka meillä on tuolla Helsingissä ja vähän muualla, niin ne täytyy saada sieltä pois. Ja se on vain se, mihin tämän Suomen pitää nyt niin kuin keskittyä. Kaikki muu on aivan epäolennaista. Myöhemmin palataan tähän vähän tuolla, mutta että meidän on saatava nämä myöskin sitten, jotta tämä yhteiskunta voi jatkaa, niin kaikki ne, jotka on tehnyt vakavia rikoksia, niin tuomittaviksi ja puolueet myöskin vastuuseen siitä, mitä mä kerron myöhemmin miksi. Seuraava keskeinen asia on tämän Suomen talouden kunnostaminen. Se on ihan ensimmäinen asia, joka tässä Suomi-nimisessä alueessa pitää saada kuntoon, niin on kysyntä. Ja kysyntä saadaan aikaan kaikkein yksinkertaisemmin sitä kautta, että me erotaan eurosta. Meille tulee oma
järjestelmä, oma valuutta, oma keskuspankki. Meidän täytyy tämmöiseen perheomisteiseen PK-sektoriin niin satsata kaikki, mitä meillä on olemassa. Palataan siihenkin myöhemmin. Ja kuten sanottu, oma raha, oma finanssijärjestelmä ja erityisesti meidän pitää saada ihmisille töitä, menestymistä, iloa, kykyä asua tässä maassa. Ja sitten tämä oikeusjärjestelmän sikailu, se pitää saada loppuun. Se on siis ihan katastrofaalisessa tilassa. Eli toisin sanoen, kun meillä on nyt yhtäkkiä Suomessa, niin meillä on pääministeri, joka haluaa, että me loikitaan, hypitään, tanssitaan ja sitten sallii tämän kansalaisten jatkuvan potkimisen ja sortamisen, niin muun muassa siten, että meillä on sitten Herliin, joka maksaa 4,7% veroistaan 160 miljoonasta, niin onko se niin kuin oikeudenmukaista vai eikö? Pitäisikö se maksaa se 28? Mun mielestä pitäisi ilman muuta. Jos me aiotaan nostaa tämä maa, niin meidän täytyy olla valmiit olemaan mukana siinä. Pomot nostaa tällä hetkellä palkkaa kymmeniä tai satoja prosentteja vuodessa ja vaatii palkka-alennuksia meiltä, jotka tekee töitä. Ja eduskuntakaan ei halunnut näihin palkka- ja muihin kustannustalkoisiin niin yhtyä. Eihän tämä ole mitään johtajuutta. Sellaista me tullaan tarvitsemaan. Mutta kuten sanottu, niin aivan tuore Taloussanomien palkkatyö ei enää riitä Suomessa elämiseen. Tämän hintataso on aivan posketon. Meillä ajetaan palkkoja alaspäin. Miksi? Koska meille luodaan tätä kaksitasoista yhteiskuntamallia. Eli meillä tulee olemaan eliitti ja niille orjat. Ja se on tämä, joka on päätetty jo kauan sitten. Ja uskokaa tai älä, niin yksityisyrittäminen niin lopetetaan Suomessa. Sitä ei lopeteta millään tämmöisellä mahtikäskyllä, että nyt lopetetaan vaan se yksinkertaisesti tehdään mahdottomaksi. Meillä otetaan esimerkki nyt vaikka tämä sote-uudistuksen kautta tulee nämä terveystalot ja tällaiset, jotka on rekisteröity tuonne ulkomaan. Ne ei maksa tänne tuloveroa, joka on sanotaan nyt noin 30%. No jos meille joku perustaa tänne oman terveystalon tai oman lääkärikeskuksen, niin se maksaa sen 30%. Kuinka se voi kilpailla tätä ulkomaista vastaan, koska ne voi käyttää sen 30% täällä esimerkiksi yrityskauppoihin tai johonkin muuhun? Ei mitenkään. Se on niin iso potti. Eli tämä on täysin mahdoton. Tämä on yksi tapa. Tämä globalisaatio tappaa automaattisesti näiden suurten edestä niin PK-sektorin. Toinen kätevä tapahan on laittaa sellainen pykäläviidakko käyttöön, että kukaan ei siitä selviä. Jokaisen yrittäjän pitää joka päivä 5 kiloa paperia täyttää jonnekin päin, niin johan alkaa loppua. Toinen, mikä on sitten tietysti ihan taas tuore Taloussanomien artikkeli, että kohtalokas cocktail. Velka on hirvittävästi ja korot valmiina nousuun. Meillä on kotitalouksilla halpaa luottoa. 98 miljardia asunnoissa ja loput sitten noissa muissa luotoissa. Jos korot nousee, sanotaan nyt vaikka sille normaalille oikealle, nythän ne on mahtikäskyllä pidetty nollassa, kun on sovittu, että ne on nollassa, niin ne on nollassa. Annetaan niiden markkinoiden päättää, mikä on oikea korkotaso, niin paljonko se tulee olemaan. Jos alle 10 pysytään, niin hyvin on tehty. Mutta jokainen voi laskea 100 miljardista, niin mikä on 7-10% lisälasku kotitalouksille. Sinä hetkenä, kun tuo tapahtuu, niin meillä on 53% kaikista kotitalouksista on niitä, joilla on tämä velkataakka. Ja se 47% on ilman, siis ne on niinku tämmöisiä vanhuksia kuin minä. Mutta nämä nuoret perheet, niistä reilusti yli puolet menee konkurssiin välittömästi.
Et me puhutaan nyt sellaisista asioista tämän Suomenniemen niin kuin kohdalta, että mä harmaannun muutenkin, mutta mä harmaannun erityisesti sen takia, kun tämä tapahtuu. Globalisaatio, tämä on mun lempiteema, tätä mä oikein rakastan. Tämä on ihanaa. Tämä tarkoittaa pääomien, tavaroiden sekä palveluiden ja työvoiman vapaata liikkumista. Voi kun hienoa. Meillä on aivan fantastinen vapaus tehdä, mitä me halutaan. Yes. Ja tohon asti kaikki on totta. Sen jälkeen kaikki on täyttä puppua, valetta. Otetaan muutama esimerkki. Henry Kissinger, joka varmaan aika monet tuntee, mutta on ollut siis ja on edelleen Yhdysvaltojen ehkä merkittävin henkilö, kun puhutaan sitten, mitä maailmassa ja Yhdysvalloissa tapahtuu. Hän toteaa, että kuka kontrolloi ruoan jakelua ja tuotantoa, kontrolloi ihmisiä. Mitäs nyt on Suomessa menossa? Suomesta pannaan tällä hetkellä yli puolet maataloista ja perustuotannosta nurin. Miksi? Koska ne keskitetään pankkien omistukseen. Tämän takia. Kuka kontrolloi energiajakelua, kontrolloi kokonaisia kontinentteja sitten? EU, Suomi. Kukas teille tuo sähkön kotiin? Pystyttekö te vaikuttaa siihen? Ei, koska sehän on monopoli. Sähkölaskusta siirtokulua on enemmän kuin se sähkö. Ja se on monopolia. Ja tämä tarkoittaa tätä. Sen takia se on sinne samoihin omistuksiin niputettu kuin kaikki muukin. Kuka kontrolloi rahaa ja finanssijärjestelmää, kontrolloi koko maailmaa. Ja maailmassa tällä hetkellä, mä en tiedä, mä oon kuullut, että muutama keskuspankki olisi vielä vapaa, mutta mukaan lukien Venäjän keskuspankki on ainakin osittain Rothschildien, Rockefellereiden, kuningattaren ja niiden omistuksessa. Eli tällä hetkellä niin tilanne on se, että me eletään maailmassa, joka on vallattu. Me ollaan siis täysin, jos joku väittää vastaan, niin mä haluan mielellään keskustella asiasta. Sitten meillä on äärimmäisen professori Carroll Quigley on historioitsija, kuoli 70-luvulla. On englantilaisen aristokratian jäsen, pääsi aiemmin tämmöisiin salaisiin asiakirjoihin käsiksi, ja sen pohjalta hän on kirjoittanut 60-luvulla on Tragedia ja toivo -kirja maailman historiaa, 1400 sivua semmoinen tiiliskivi, jossa hän muun muassa toteaa, että nämä maailman pankkiirit, nämä isot pojat, tämän finanssikapitalismin kanssa pörrääjät, niin niillä on ollut jo 1900-luvun alussa suunnitelma, ei vähempää kuin muodostaa maailman järjestelmä sitoutuen finanssialaan, ja se siirretään kokonaisuudessa yksityisiin käsiin, jolla voidaan sitten dominoida niin poliittisia järjestelmiä jokaisessa maassa ja myöskin sen kyseisen valtion taloutta. Tämä on kaikki tapahtunut. Tämä on meille kerrottu, mutta tämä on tapahtunut. Me on annettu tämä tapahtua. Ja tämän on antanut tapahtua suomalaiset poliitikot, koska 80-luvun lopussa, silloin kun Kekkosen pää kaatui, niin tähän lähdettiin mukaan. On nimittäin niin sanottu pyöreän pöydän järjestelmä, organisaatiomalli, joka ajettiin Suomeen. Siinä elinkeinoelämän iso poika, joku niin sanottu vuorineuvos, näin hipsukoissa, johtaa sitä, ja siihen kuuluu siihen ytimeen niin poliittisten puolueiden puheenjohtajat. Ne vihitään aina siihen mukaan. Ja tämä iso poika kertoo näille meidän pojille sitten, että miten päin sukset suhisee minäkin päivänä. Ja tästä yksinkertaisesta syystä vuoden 1988 jälkeen niin kaikki se,
mikä me nyt nähdään tapahtuvaksi, niin oli silloin jo tiedossa. Mutta nyt tätä junaa ajetaan niin riippumatta siitä, kuka siellä on ohjaksissa. Kuunnelkaa, riippumatta siitä. Eli siis jokainen poliittinen puolue on korruptoitunut tällä hetkellä Suomessa. Ja tähän on saatava muutos, jos halutaan muuttaa Suomi. Ja jos joku ihmettelee, että minkä takia sitten pankit myöskin tällä hetkellä perustaa sairaaloita, niin se liittyy tähän kokonaisuuteen. Eli se on yksityinen laitos, se valitsee, kuka saa hoitoa. Jos sulla on rahaa, niin sä saat hoitoa, jos ei sulla ole, niin voi. Tuolla on sitten toi terveyskeskus, mutta siellä ei ole yhtään lääkäriä eikä henkilökuntaa, kun ei ole rahaa. Ja tähän me ollaan menossa hyvin vahvasti. Okei, jatketaan. Vallan kolmijako on palautettava nopeammin kuin kukaan kuvittelee. Ja tämä tulee olemaan iso jumppa Suomelle. Meidän on tätä yksinkertaisesti tehtävä, valitettavasti. Eli kansanedustuslaitos on hyvin paljon tehnyt kaiken näköistä ei-toivottavaa, myöskin vakavia rikoksia. Ja näin ollen ne kansanedustajat, se täytyy perata läpi vuodesta 1988 lähtien. Kuka on äänestänyt mitä, kuka on ollut missäkin junassa mukana. Ja sitä mukaan sitten niitä käsitellään. Meidän on käytävä hallinto läpi, ministeriöt, laitokset, keskusliitot, YMS, täydellinen tutkinta siitä, kuka on mitäkin tehnyt. Ja erityisesti tuomioistuimet, syyttäjälaitos, poliisijohto ja niin poispäin, niin on saatettava edesvastuuseen siitä sikailusta, mitä ne on harrastanut Suomessa. Jos me ei tätä saada takaisin kansalaisten käsiin, niin sitten kaikki on menetetty. Ja tämän niin kuin sanottu, niin jotta tämä saadaan, niin nämä globalistit on saatava niin kuin potkastua niin pihalle. Eli Suomessa vaan valitettavasti joudutaan sellaiseen täydelliseen puhdistustilaan. Täältä on käytävä läpi nämä asiat, missä mennään ja mitä tapahtuu. Valtion talous. Mä sanoin äsken, että mä palaan tähän asiaan ja mä totesin, että tässä on kaksi käyrää. Tässä on ensimmäinen valtion velkapotti, joka otettiin silloin pankkikriisin jälkeen, täysin turha juttu. Mihin nuo rahat on mennyt, niin who knows, en minä ainakaan. Eli sinne tuli siis Suomen valtiolla oli 9 miljardia euroa velkaa, kun tähän kriisiin lähdettiin. Ja sitten se pomppasi tuonne 70 plus miljardiin ihan, ja mulla ei ole mitään käsitystä, mihin ne 65 miljardia on käytetty. Sen jälkeen sitä vähän maksettiin pois, ja nyt me ollaan sitten 100 miljardissa, kas kummaa vuoden 2008 kohdalla, jolloin maailma meni konkurssiin de facto. Koko finanssijärjestelmä maailmassa. Silloin oli nämä investointipankkien kaappaukset Yhdysvalloissa ja niin poispäin. Mihin mun veikkaus on, että toi 100 miljardin lisäys, mikä tuossa on, niin me otettiin yksityisten pankkien tappiot maksettavaksi niin kuin osittain. Niin vaan lyötiin veronmaksajille ympäri maailmaa. Tämä on mun veikkaus. Mä en pysty tätä todistamaan, mutta tässä tullaan nyt siihen olennaiseen kysymykseen. Suomen hintataso. Meillä on bruttokansantuote, joka on mittarina siis kustannus. Ja ne, jotka on koskaan ollut missään tilanteessa yritysmaailmassa, niin meillä on kuluja ja meillä on tuloja. Ja kas kummaa, tulojen pitäisi aina ylittää kulut ja kuluja pitäisi minimoida. Mutta Suomessa maksimoidaan kuluja. Miksi? Minkä takia meillä annetaan rakentamisen maksaa tai ruoan annetaan maksaa niin paljon? Kaikki se, joka toteuttaa bruttokansantuotetta, niin halutaan nostaa. Se on yksinkertaisesti tästä syystä, koska meitä mitataan meidän velkataakkaa vastaan tämä mittari, bruttokansantuote. Mitä kalliimpaa rakentaminen on,
niin sen enemmän kasvaa bruttokansantuote. Ja sen enemmän me voidaan perustella olevamme rikkaita. Ja me voidaan ottaa valtiolle velkaa, koska meillä on bruttokansantuotetta. Mutta jos meillä olisi oikea hintataso rakentamisessa, niin tilanne on se, että kun täällä nyt nähdään, että meillä on siis 40+% bruttokansantuote meidän velkataakasta. Tämähän on ihan, en sano nyt koolla alkaa se oikea sana, mutta tässä niinku huijataan. Eli jos me oikeasti laitettaisiin tämä niinku bruttokansantuote oikeaan mittasuhteeseen, niin meidän tilanne on se, että meidän velkataakka on bruttokansantuotteeseen nähden niin moninkertainen. Eli toi pitäisi aina oikaista toi mittari. Eli siis toisin sanoen tätä maata on täysin järjestelmällisesti ajettu niin tämmöiseen huiputustilaan. Ja ainut millä me tästä selvitään on tämä velkataakan niin kuin saneeraaminen. Ja siinä tilanne on se, että niin kuin yksityisyrityspuolella, niin myöskin valtion puolella, että jos näitä toimia, mitä valtio on tehnyt, esimerkiksi velkasitoumuksia tai sopimuksia, kansainvälisiä sopimuksia, jos niitä rasittaa joku tämmöinen tuhman teko, eli rikollinen teko tai mikä, riippumatta siitä, kuka sen teki, se voi olla yhtä hyvin eduskunta, poliittiset puolueet ja niin poispäin, niin silloin se tarkoittaa sitä, että nämä sopimukset ei sido valtiota. Silloin me voidaan siirtää niille päättäjille ne sopimukset ja sanoa näille pankkiireille, että tuossa on Matti ja Maija ja noi, jotka tästä eteenpäin vastaa tästä määrästä velkakirjoja, koska ne on tehnyt tuhmasti. Meillä on tuomioistuimen päätös siitä, että ne on tehnyt tuhmasti. Niille on langetettu tuomio tästä tuhmasta. Ja sen takia meidän on niin kuin tulevaisuudessa varauduttava siihen, että me joudutaan tekemään myöskin aika reippaita otteita Suomessa. Ja koko tämän järjestelmän, niin meillä täytyy olla hyvät suhteet tietysti, että jos tuo Yhdysvallat lähtee positiiviseen kierteeseen sinne, mutta erityisesti BRICS-maissa on rahat, länsimaissa on velkakirjat ja ei ole rahaa. Täällä luodaan rahaa tyhjästä. Siellä on oikeasti sitä omaisuutta niin tuolla Aasiassa ja idässä. Eli meidän kannattaa niin kuin strategisesti siirtää kyllä oma painopisteemme niin sinne suuntaan, sinne suuntaan, missä on rahaa. Yritysmoottori. Kysyntä kasvuun. Meidän on pakko niin satsata siihen. Kun me saadaan kysyntää, me saadaan ja vähennetään byrokratiaa, niin kyllä suomalaiset pystyy kehittämään yrityksiä ja nostaa niitä ylös. Se tuo työpaikkoja, se tulee verotulokasvua ja sitten myöskin me pystytään saamaan tässä, palataan takaisin tähän näin, mutta tämä on ihan keskeinen, että me satsataan tähän omaan niin PK-sektoriin. Ja erityisesti niin kuin tässä sillä tavalla, että on se sitten perustuotantoa tai muuta metallia, mitä tuhansa, niin meidän pitää oppia se, että keskitytään siihen, mikä on meille, mitä me oikeasti osataan. Me ei välttämättä osata myydä ja markkinoida tuotetta. Niin jotkut, jotka osaa sitä, niin perustaa tämmöisiä kauppahuoneita. Ne ottaa salkkuunsa 10-20 PK-yrityksen tuotteet ja lähtee maailmalle myymään. Ne saa siitä toimeentulonsa, kun se voitto jaetaan kiltisti. Meidän täytyy oikeasti opetella Suomessa kunnollista yhteistyötä yritysten välillä. Me voidaan jakaa yhteisiä koneinvestointeja, me voidaan varastosta, omista varastoinvestoinneista ja ostoista tehdä oma tukkuliike, niin poispäin. Nyt on niin kuin monta asiaa, jotka me voidaan toteuttaa, jossa eläkevaroilla me voidaan tehdä hyviä toimitiloja ja niin poispäin. Mutta mennään tähän viimeiseen, eli mä otin tähän tietoisesti tämmöisen keissin,
eli alkutuotanto. Eli siis nyt se potti Suomessa, joka on menossa nurin. Me saadaan se äärimmäisen yksinkertaisella keinolla tuottavaksi. 2 asiaa. Ensinnäkin ne tarvii uuden tuotteen, joka on bioenergiamyynti, eli siis kaasu. Ja sitten meidän täytyy puuttua tähän jakeluketjuun, eli siis tuottaja ja sitten prosessoija, eli siis jonkunnäköinen lihatehdas tai meijeri, ja sitten kauppa. Tämä ketju täytyy niin kuin muuttaa uudestaan. Palataan pikkasen raiteella taaksepäin. Me saadaan tätä kautta, kun me saadaan ravinnon laatu parannettua täällä, koska meidän ei tarvitse käyttää enää kemiallisia ravinteita. Me saadaan vaikutettua sairauksiin ja sitten myöskin pitkällä aikavälillä valtion menoihin. Eli siis terveystilastot alkaa muuttua. Kannattavuus, eli tämä biokaasu, niin useampi maatila perustaa tämmöisen biokaasutehtaan. Sen rakennusaika on noin ehkä 3 kuukautta ja se tuottaa puolessa vuodessa oman investointinsa takaisin. Tämä on aivan uskomaton tämä mahdollisuus tonne. Tätä leivotaan tällä hetkellä vimmattua vauhtia suuryritykselle, kun se voitaisiin yhtä hyvin pelastaa meidän ruoantuonto. Luoda siitä kiertävä järjestelmä, jossa meillä on puhdas ruoka. Jakeluketju. Meidän on palattava sinne terveelliseen. Sain kuulla tässä joku aika sitten, että mitä maidolle tällä hetkellä tehdään, ja mä en edes kehtaa kertoa, kun se pilkotaan osiksi ja siitä mukamassa tehdään uusia hienoja tuotteita. Mennään takaisin. Paikallisia pienempiä meijereitä. Paikalliset lihanleikkaus, kaikki oheistoiminnot, kuljetukset. Tätä kautta me saadaan oikeasti myöskin luotua niin työpaikkoja Suomeen, aidosti. Me saadaan ravinnon laatu parannettua, koska me saadaan suoraan sieltä biovoimalasta ravinteet peltoon. Me saadaan tuottavuus paremmaksi, kemikaalit pois ja niin poispäin. Eli me pystytään tällä kokonaisajattelulla parantamaan kansanterveyttä, koko yhden tuotantosektorin kannattavuutta ja sitten myöskin valtion menot painamaan alas. Ja niin kuin sanottu, niin meitä on lähes 100 000 ihmistä tällä hetkellä. Meillä on oikeasti osaamista, meillä on ymmärtämystä. Me kyetään, me ollaan myöskin kohtuu päättäväisiä oltu ja ollaan edelleen. Nyt vaan se, mitä me tehdään, niin nyt meidän täytyy vaan kokoontua meidän kansalaisten yhteen. Ja olla vain ja ainoastaan yhdestä asiasta yhtä mieltä. Ja se on se, että noi globaalisti täytyy paiskata tuolta pihalle. Kaikki muu on epäolennaista. Paljon tuli asiaa mentyä läpi. Nyt jos meillä on vielä joku minuutti aikaa kysymyksiä, mielellään vastaa, jos on. Miten meillä on tämä luottoluokitus vielä tämmöisellä tolalla, vaikka on niin kuin aika karmea? Joo, eli kysymys oli luottoluokitus, niin sen takia kun päätetään näin, että se on siellä. Eihän meillä mitenkään muuten voi se olla. Ei. Jos se olisi vapaa markkina, niin pojat sopii, että nyt pidetään. Nyt ei uskalleta heiluttaa, koska sitten menee koko järjestelmä sekaisin. Sano. Onko siellä kryptovaluutalla mitään käyttöä ja sitten miten suora demokratia? Joo, mä oon itse pohditun. Molemmathan siis on täysin selvää, että siis muutoksiahan meillä täytyy. Me valitaan nyt 4 vuodeksi sinne heppuja ja mammoja ja ne 2 viikkoa ne on ollut siellä, niin eihän ne edes tiedä, mikä on kansalainen. Eihän tämä toimi. Siis jotain täytyy tapahtua muutosta. Mä en tiedä, voidaanko me mennä suoraan johonkin suorademokratiaan, että aina jokaiseen kysymykseen painetaan jossain nappiin vai eikö.
Mutta on täysin selvää, että siis kyllä tähän demokratiaan täytyy oikeasti, siis ensimmäinen mikä pitää poistaa, niin on ryhmäkuri, eikö niin? Koska se on jo, siis sehän on perustuslain vastainen tapa. Kryptovaluutta, mulla on semmoinen käsitys, että ollaan suunnittelemassa jotain muutosta. Eli se on nyt tämä BRICS-maiden kautta. Tällä hetkellä taustalla väännetään kättä jostain uudesta, koska tämä vaan, siis maailman velkataso on 150 000 miljardia tai 200 000 miljardia tällä hetkellä, ja kun se on noin nelihenkinen perhe, niin 80 000 dollaria per perhe on velka. Pelkästään se, ja kun meillä on maailmasta niin kuin 4 miljardia, jotka euron vuodessa tienaa, niin jokainen ymmärtää, mihin tämä laskutoimitus, eihän sitä voida koskaan maksaa minnekään. Eli pieleen meni. Kaikki putsataan ja aloitetaan jostain, eikö niin? Tämähän on ihan mahdoton muuta. Mutta kryptovaluutta, en mä uskalla ottaa siihen itse kantaa, mutta joku järjestelmähän meillä pitää vaihdantaa olla, mutta se ei voi olla tämä järjestelmä, mikä nyt on. Et jotkut 50 ukkoa omistaa kaikki keskuspankit ja pyörittää, niin ei missään nimessä. Niin tuossa alkupuolella sanot, että kaikki on päätetty jo kauan sitten, niin siitähän tulee sellainen ajatus heti, että no pelihän on silloin pelattu, kannattaako enää mitään yrittää? Ei, kun me kansa, siis we the peoplehan, sehän nousee joka paikassa. Me tullaan näkemään ihmeellisiä asioita Euroopassa, Amerikassa. Siis ilman muuta. Eihän me nyt periksi anneta, ei me ole ennenkään annettu periksi, eikä me antauduta ihan niin kuin lahtipölkylle, niin tosta vaan. Niin kuin mä sanoin, niin helppo juttu. Antakaa mulle 2 miljoonaa valtakirjaa, niin mä käyn hoitaa tämän homman. Kestää viikon. Ja se on hoidettu. Mä käyn ilmoittaa pojille, että painukaa. Niin se on siinä. Ja ne painuu. Voitte olla varmoja, että ne lähtee. Koska niillä alkaa olemaan myöskin se tilanne, että niiden henki alkaa olla kohta vaarassa. Se on... Kansainvälisestihän Suomea kehutaan, että tämä on yksi maailmassa vähiten korruptoitunut maa. Ja se on kyllä epäilyttänyt ennen tätä luentoa kyllä huomattavasti jo pitemmän aikaa. Mutta tilasto on tilastoa ja ilmeisesti on niin, että jossain maassa asiat on vielä huonommin. Joo, niin, tai sitten ei. En mä tiedä sitten. Siellä se kumpi on parempi. Se, että avoimesti myönnetään, että joo, meillä maksetaan pöydän alta, tai sitten yritetään pitää tämmöistä kirkasta kuvaa. Mutta niin kuin sanoit, että tilastot on tilastot ja pojat on poikia, niin näin se vaan menee. Mutta Suomihan on ihan törkeän korruptoitunut maa. Siis täällähän se hoidetaan vähän toisella tavalla, mutta eihän tämä... Siis mä en on olemassa maailman tasolla semmoinen järjestelmä, jossa kun vihitään presidentti tai muu, niin sinne ei pääse kuka tahansa, vaan meillä on tämmöinen menetelmä. Eli siis isoille pojille tuolla maailmalla pitää lojaalisuus antaa. Ja menemättä yksityiskohtaan, niin mä sanoin, että tästä pedofiilia-kuviosta niin te tuutte seuraavien kuukausien aikana, te tuutte olemaan mykistyneitä, mitä tämä maailma, ja ne liittyy tähän lojaalisuusvalan antamiseen. Oletko tuohon Bilderberg-porukkaan ilmeisesti tutustunut myös? Joo, no se on sitä samaa. Nämähän on eri tarkoituksien olevia järjestelmiä, mutta siis meillähän on Atte Jääskeläinen Yle, niin Bilderberg-poika siellä, ja jos sitä nyt seuraa, niin aika laillahan tuo nyt siellä touhuu tällä hetkellä, että ainakin sillä on niin pokkaa ja selkänojaa. Niin ehkä se tulee sitten just sieltä, en mä tiedä. Missä te toimitte? Mitä? Missä te toimitte? Niin kuin kansanliikkeenä. No me siis tällä hetkellä meillä kotona Pälkäneellä sieltä kautta, mutta sitten meillä on jäseniä, niin meillä on Jyväskylässä täällä paikalla henkilö, joka on ottanut omakseen. Meillä on Helsingissä, jotka on ollut, eikö niin? Tämä on täysin epäpoliittinen. Tämä on nyt vaan
Meillä on omat sivut, jonne saa ilmoittautua ja sitten tänne saa tulla mukaan. Me haetaan tällä hetkellä aivoja, niin sanotusti ideoita. Meillä on tulossa paljon. Valitettavasti en voi vielä kaikkea kertoa, mutta niitä nyt näkyy meidän sivulta sitten. Mutta yritetään pikkuhiljaa niin kuin paljastaa tätä ja päästä sitten sinne oikein niin kuin isoihin asioihin niin kuin käsiksi. Juristeja tarvitaan. Oikein niin kuin kunnon usko, semmoisia, jotka uskaltaa ja osaa. Sivuissa voi olla vaan vähän ongelmaa, että sitä on selvitetty, siinä ei ole vikaa, mutta jostain kumman syystä jotkut hyppii nyt langoilla niin pahasti, että älkää tuskaantuko, jos se on vähän hidas palvelutarjoaja. Kyllä mainostaa, että on nopea ja on nostettu ja hyväkokoinen pakettikin, mutta tässä rupesi hitailleen. Epäilemme, että tosiaan se on niin kovassa tarkkailussa, että Teillä on seuraava vai? Me luultavasti saadaan kengänkuva rehvaamme tässä, meillä loppuu aika. Mutta hei, meillä on standi tuolla ylhäällä, että jos haluatte tulla jotain jatkokeskustelemaan, niin tulkaa siihen ylös. Eli tuosta kun menette vasemmanpuoleisia portaita tonne, niin me ollaan siellä kulmalla. Niin tavataan siellä.